Tervehdys. Tällä videolla käsittelen filosofian toista kurssia ylioppilaskokeen näkökulmasta. Aluksi käsittelen sitä, että mikä FI2-kurssin rooli ylioppilaskokeessa on, kuinka tärkeä se on, ja sen jälkeen sitten hiukan nostan esille sitä, että millaisia kysymyksiä aihepiirejä on, jotka toistuvat. Yleisesti voi sanoa, että filosofian kakkoskurssi on ylioppilaskokeen näkökulmasta aika lailla sellaista peruskauraa. Huomioarvoissa on se, että sellaisten helpohkojen tehtävien ylipainotus on ilmeinen. Jos vertaa näitä kolmea muuta kurssia, niin näin ennakkotarkistuksia tekevän näkökulmasta sanoisin, että filosofian kakkoskurssin tehtävät ovat sieltä helpoimmasta päästä yleensä. Eivät toki aina. Se, mikä niissä nostaa vaikeustasoa, on se, että ne usein edellyttävät huomattavastikin sitä omaa pohdintaa ja hyvää argumentaatiota, jolloin voisi sanoa, että kun filosofian kakkoskurssin aihepiirejä miettii, niin mielessä on pidettävä koko ajan terävästi se, että millaista hyvää argumentaatio on. Ylikorostetusti filosofian kakkoskurssin tehtävät ovat sellaisia, että siellä pitää ottaa jokin positio ja argumentoida sen puolesta tai jotain näkemystä vastaan kenties. Eli tämä kannattaa pitää mielessä. Filosofian kakkoskurssin tehtävät ovat jopa filosofian mittapuulla sellaisia, että hyvän argumentaation ja monipuolisen argumentaation merkitys korostuu. Mutta yleisesti hiukan muita enemmän sellaisia helpompia tehtäviä. Ehkäpä ne kytkökset arkielämään osaltaan sitten myöskin auttavat pohdinnassa. Toinen seikka on se, että kun katsotaan filosofian kakkoskurssin tehtäviä, niin hyvin usein siellä on aineistoa, joka on suoraan kytköksessä reaalimaailman eettisiin kysymyksiin, tai voi olla tällaista populaarikulttuurin aineistoa, niin kuin vaikka pätkä jostain elokuvasta. Kakkoskurssin tehtäviin orientoituessa tosiaan voi miettiä, että siellä vastassa voi olla elokuvanäytteitä tai muuta vastaavaa. Filosofian kakkoskurssin painotus ylioppilaskokeessa on erittäin vakio. Lähes varmuudella voi sanoa, että siellä on tulossa kolme tehtävää, joista yksi tyypillisesti on 30 pisteen laajahko aineistotehtävä. Filosofian kakkoskurssin nämä 30 pisteen tehtävät ovat myös tyypillisesti sellaisia, että siellä on kaksi tai kolme esseetehtävää, joihin pitää vastata. Toinen kakkoskurssin aiheiden haltuunoton kannalta olennainen juttu on se, että monet yhteiskuntafilosofian tehtävät ovat sellaisia, että siellä joudutaan pohtimaan jotain oikeudenmukaista yhteiskuntaa, reaalimaailman ongelmaa tai haastetta tai ottamaan kantaa jonkun yhteiskuntafilosofian yhteiskunnallisiin näkemyksiin, jolloin sitten nämä kakkoskurssin aihepiirit taas siellä taustalla vaikuttavat. Kakkonen tukee siis aika paljon varsinkin tämän kolmoskurssin aihepiirejä, ja siellä voi käydä sillä tavalla, että siellä tulee kaksi 20 pisteen tehtävää, yksi 30 pisteen tehtävä, ja sitten siellä voi olla niin yhteiskuntafilosofian tehtävä, jossa on myös hyötyä tästä kakkoskurssista. Filosofiahan eroaa näistä muista reaaliaineista siinä mielessä, että vaikka kyllä jokaiselle tehtävälle voidaan sieltä osoittaa, että mikä kurssi tässä nyt se pääjuttu on, niin sellaista limittyneisyyttä on historia- ja yhteiskuntaoppiin nähden selvästi enemmän. Filosofian toinen kurssi on myös sellainen, että sieltä tohtii nostaa joitakin tärppejä esille. Ja aivan ehdottomasti etiikan nämä lajit kautta etiikan teoriat täytyy ottaa haltuun. Siis hyveetiikka, velvollisuusetiikka, oikeus- ja sopimusetiikka sekä seurausetiikka. Nämä kun jaksaa kahlata läpi ja sieltä tunnistaa Benthamista Milliin ja Kantit ja kumppanit sekä osaa sitten selittää nämä, niin on hyvin hyvin hyvät mahdollisuudet siihen, että sieltä tulee tehtävä, jossa sitten joutuu jotain etiikan lajia kautta etiikan teoriaa soveltamaan tai vaaditaan niiden osaamista. Siis etiikan lajit on otettava haltuun. Toisinaan filosofian kakkoskurssiin liittyvät tehtävät ovat myös olleet tällaisia käsitteenmäärittelytehtäviä tai käsitteenmäärittely on ollut osana esseetehtävää. Toinen osa-alue näiden etiikan lajien ohella on tämä
kokonaisuus, joka voi katsoa koostuvan moraalin velvoittavuudesta, etiikan osa-alueista ja sitten lain, tapojen ja moraalin suhteesta. Tällä akselilla myöskin on kohtuullisen paljon niitä soveltavia tehtäviä, joissa mennään sinne lain, tavan ja moraalin kysymyksiin, sekä pitää kyetä myöskin määrittelemään se, että milloin toiminta on moraalista, millä kriteereillä tämä määräytyy. Sitten pitää vielä lopuksi nostaa esille kolme sellaista kokonaisuutta, jotka näiden edellä mainittujen ohella ovat toistuneet viime vuosina. Olen käynyt läpi sähköisen ylioppilaskokeen aikaiset filosofian tehtävät, ja sieltä nousee kolme sellaista teemaa, jotka ovat toistuneet, ei nyt joka kokeessa, mutta hyvin usein. Eläinten oikeuksiin liittyvät kysymykset, teknologiaan liittyvä etiikka, erityisesti lääketiede, robotiikka, tekoälyakselin aihepiirejä on syytä pohtia, ja sitten ympäristöetiikan kysymykset laajasti ymmärrettynä, mukaan lukee ilmastonmuutokseen liittyvät seikat. Mutta tällaisilla se asioilla, kun nämä huomioi, niin kyllä sieltä filosofian kakkoskurssista saa kaikenlaista irti, ja ylioppilaskokeen näkökulmasta kyseessä on erittäin olennainen kurssi. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanavaa seurantaa.